Mustakin nyt tuntuu siltä, että ton edellisen puheenvuoron jälkeen tässä ei tarvita enää mitään lopputiivistystä tai nostatusta, että mä voisin niinku päästää meidät kaikki ja lähteä tästä vaan pois, mutta nyt kun on kerran tilattu ja maksettu, niin kai se on pakko. Niin, olin siis täällä viimekin vuonna, että ehkä tästä metodista jollain tavalla tykättiin. Olen siis Sanni Purhonen ja olen Kynnys ry:n tiedottaja, mutta sitten siviilielämässäni olen myös runoilija, jonka takia mut nyt on niinku pyydetty tänne tätä yhteenvetoa uskoakseni ehkä tämän takia tai sen kombinaation takia. Tekemään, ja mä jo silloin viime vuonna sanoin, että no ne mun runot ei ole kyllä sellaisia, että ne sopii tällaiseen tilaisuuteen, ja sit jos jollain on sellainen käsitys, että vammaispalvelujen neuvottelupäivät on jotenkin määritelmällisesti runollinen miljöö, niin se on kyllä väärä käsitys, haluamatta nyt rikkoa kenenkään mielikuvaa tässä näin, mutta sit mä tein niin kutsuttua automaattikirjoitusta, että kirjoitin sitten sinä päivänä ihan vaan suoraan mahdollisimman sensuroimatta sitä, mitä tuli mieleen niiden puheenvuorojen aikana. Ja koska siitä viimeksi pidettiin, niin en katsonut nyt tarpeelliseksi muuttaa tätä metodia, joten en myöskään pyydä anteeksi tätä sisältöä, paitsi tietysti tämä on nyt vähän tällaista. Tällainen epäsuora anteeksi pyytö, mutta siis tämä on täysin sensuroimatonta, eikä sikäli heijastu millään tavalla näiden hienojen edellisten puheenvuorojen laatuun. Ja siis tämä on käsin kirjoitettua, että välillä mä varmaan joudun pysähtymään itsekin tutkailemaan omaa käsialaani. Yritän selvitä tästä kuitenkin nopeasti, mutta ei niin nopeasti, että lukeminen on epäselvää. Sote tulee, mistä on kysymys, kukaan ei tunnu tietävän. Hallitus tuli julkisuuteen ja kaikki pyysivät sitä poistumaan. Tänään Donald Trump astuu virkaansa, joten kaiken kaikkiaan Suomessa valinnanvapautta on kuitenkin oleva enemmän kuin Washingtonissa. Onko suoran valinnan palvelun vaihtoehto väärän valinnan palvelu? Miettikää sitä taksijonoa, jos vammaisille aletaan antaa jossain suoraa palvelua. En tiennytkään, että valinnanvapauteni on laajenemassa 2020-luvulla. Jokin syy elää sinne saakka. En kuitenkaan ole kovin optimistinen. Henkilökohtaisessa budjetissani on varmaankin liikaa tilaa kirjoille. Täydellinen horisontaalinen ja vertikaalinen integraatio kuulostaa tosi huonolta kaksimieliseltä puheelta. Jos valinnanvapaus tällaisena versiona ei mene eteenpäin, ehkä valinnanvapaus peruutetaan. Pitääkö nyt taas puhua vammaisten ihmisoikeuksista? Olisiko myöhäistä tähdätä uudestaan lapsuuteni haaveammattiin eläintenhoitajaksi? Lopulta kummassakin on kyse paskan lapioinnista. YK-sopimus ei ole kovin runollinen aihe. Kohtuulliset mukautukset ovat hui kauhistus, pelkkää proosaa. Vammaisena täystyöllistettynä henkilönä minun pitäisi muutenkin lopettaa tämän julkinen valittaminen. Täystyöllistettynä taiteilijana taas olen pelkästään epäuskottava. Asemani ei kuitenkaan kannata kadehtia. Täystyöllisyys on keskeisin verukkeeni sosiaalisten suhteideni puutteeseen. Kaikki vammaiset ovat eriarvoisia, mutta jotkut ovat eriarvoisempia kuin toiset. No, nyt tuli elokuvaviittaus ihmisoikeuksiin. Tämän minä voin hyväksyä. Käyn siis usein elokuvissa esteellisissä teattereissa ja tunnen siitä jatkuvasti huonoa omatuntoa. Hyvin usein toteutan näin perustavanlaatuista ihmisoikeuttani olla typerä. Sotesta saa muuten varmaan hyvää haikulyriikkaa, kun on niitä tavuja, siis 575. Sote, maan kylmyys,
alas vammaispalvelut, itkevät rammat. No, siitä tuli ehkä aika masentava tanka, eiku haiku. Mikrofonihäiriö, paholainen puuttuu keskusteluun. Mistä löytyy vammaiselle sopiva lokero? Minä ainakin olen liian jäykkä minnekään. 7 vuotta sote-integraatiota kuulostaa tosi masentavalta elämäntapaoppaalta. Vastuu, tulos, yhteistyö, kaikki suuret sanat sille, että joku saa luvan elää elämänsä. Yhteistyö on voimaa, mutta vain siihen saakka, kun kaikki kulkevat samaan suuntaan. Kaikkihan tietävät, mitä on Toijalan takana. Ja Niemien sekä Notkojen takana palveluita on vielä vähemmän. Tiivistetysti teit, mitä vaan pulassa ollaan. Vammaisille valinnanvapausloganissa on liikaa alkusointuja. Vammaisille vakava vastuu ylentävää loruilua. Sote, uhka vai mahdollisuus? En saanut tähän pitävää vastausta. Olen menossa tekemään valitusta palvelusta, jota en ole saanut määräajassa virastoon, johon ei pääse. Mahdollinen päätös tulee joskus 3 ja 30 kuukauden välillä, mikäli olen muistanut toimittaa ne liitteet, joita hakemuksessa ei vaadittu. Taas päästiin vammaisten ihmisoikeuksiin. Vammaisilla on ihmisoikeudet. Ehkä itsestäänselvät asiat muuttuvat jotenkin todemmiksi, kun ne sanoo ääneen tarpeeksi monta kertaa. Silloin tietysti täytyy osata puhua tai kirjoittaa. Yksityisyyden suoja on joka tapauksessa tärkeää. Ennen kaikkea muiden suojelemiseksi. Uskokaa pois. Kukaan ei halua tietää teistä yhtään enempää kuin on pakko. Ne, jotka väittävät haluavansa, ovat joko valehtelijoita tai juoruajia. Eikä kummastakaan ryhmästä erityisesti pidetä. Sosiaalityöntekijälle minä kerron mitään, vain äärimmäisessä hädässä, sillä olen melko vakuuttunut siitä, että hän on avaruusolio, joka kerää minusta dataa. Mutta se on ihan toinen asia. Tässä maailmassa on rajallinen määrä tarpeellista tietoa, kun on käynyt kouluja 20 vuotta. Sen verran pitäisi olla selvää. Nyt kieliasiantuntija, siis viimein joku, joka osaa puhua. Tunteista puhuminen ei vaan uppoa suomalaiseen yleisöön. Itse olen kyllä aina hyötynyt siitä, että hakeminen on kommunikaatiota. Enhän minä juuri muuta osaakaan kuin täyttää lomakkeita ja puhua viranomaisia pyörryksiin. Yleensä itken myös melko helposti, jos koen tulleeni väärin kohdelluksi, mikä on riidellessä haitaksi, mutta virastossa ehkä hyödyksikin. Kirjoitettakoon auki, että kaikki edellä kirjoitettu on sarkasmia, jottei minua viedä vankilaan, kun nämä muistiinpanot löydetään. Saatuani kielteisen päätöksen, en sikäli odota kaunista kieltä, että kiroilen itsekin kuin merimies. Kerran luovan kirjoittamisen kurssilla leikkelimme kollaasirunoja vanhoista Kelan päätöksistä. En ole koskaan saanut niistä enempää iloa irti. Lääkärilausunnoissa kiusallisin asia ovat yhdyssanavirheet. Elämme Kafkan maailmassa, jossa viranomainen on absurdi kumppani. Lapsista laitoksissa on vaikea kirjoittaa mitään nasevaa. Jos empatiakykysi on puutteellista, kehotan lukemaan enemmän esimerkiksi Dickensia. Ei kai kukaan lapsi tai kukaan ihminen halua olla rasite, ja lapsi kyllä aistii, jos häntä sellaisena pidetään. Arki on kaaosta, mutta laitoksen muodossa tarjottu järjestys ei voi olla sen ainoa vaihtoehto. Lapsi voi olla erityinen, olematta erityislapsi syntymänsä ensi hetkestä asti, mutta vanhempiakaan ei saa syyllistää. Apua pitäisi antaa silloin, kun ihminen sitä pyytää, joskus silloinkin, kun ei osaa pyytää, mutta pitäisi osata myös olla hiljaa, eikä kuvitella, että tietää paremmin. Nyt pitäisi keksiä tähän jokin nostattava lopetus, mutta ehkä edellinen puheenvuoro riitti. Itsekin vammaisena lapsena ja toisen vammaisen sisarena voin kuitenkin sanoa, että perheitä on monenlaisia, niin kuin ongelmiakin.
kuten tänään saimme kuulla, kaikki ei myöskään ole aina kiinni rahasta. Huomenna te jatkatte ongelmanratkaisua täällä ja minä jatkan toisaalla.